Onko tämä tosiaan niin helppokäyttöinen, että sä voit ihan ensimmäisellä kerralla vaan lähteä kruisiin ja siitä ottaa tuo ilmaan? Vai kannattaako sitä sitten harjoitella ennen kuin? Nimenomaan me yrityksenä halutaan luonnollisesti varmistaa se, että asiakkailla on tarvittava lentotaito, jotta se toimitaan turvallista. Ja tätä varten meillä on Flynano Akatemia koulutusjärjestelmä kehitetty. Ja, ja tuota, nimenomaan sillä pyritään varmistamaan se, että, että ne ketkä lentävät, niin myös osaavat lentää. Tosin lentämisessä on, on eri taitotasoja, eli kuten kokeneetkin lentäjät sanoo, niin se on semmoinen jatkuva oppiminen. Eli myös tässä meidän koulutusjärjestelmä noudattaa sukelluksen parijärjestelmän analogiaa, eli käytännössä siinä on eri tasoja, joita, jota voit sinne suorittaa ja kehittää itse asiassa tällä meidän tuotteella. Ja varmasti jokainen on ajatellut jossain vaiheessa, että haluaisi lentää. Oikeasti, niin, kattonut lintuja ja muuta. Niin tämä on ensimmäinen, maailman ensimmäinen, missä sä pääset oikeasti itse ilman lentolupakirjaa tekemään sitä. Tämän paino on noin 70 kiloa. Kyllä. Ja, ja tällä painolla on jotain tekemistä sen kanssa, että ei tarvitse lentolupakirjaa. Nimenomaan se luokitellaan liidin luokkaan, missä ei ole virallista viranomaisten puolesta lentolupakirja vaatimusta. Mutta kuten korostin, niin me kyllä yrityksenä halutaan varmistaa se, että asiakkaalle, ketkä tuohon istuvat ja lähtevät lentoon, lentoon niin tuota, heillä on riittävät taidot siihen, että se on turvallista sekä tälle lentäjälle että myös muille Tämä on sähkökäyttöinen. Nimenomaisesti meillä on kehitettynä hyvin ainutlaatuinen suomalaisen voimin ää, sähköinen voimalinja, joka itse on tuolla kokonaisuudella on parempi tehopanisuudet kuin esimerkiksi millään ää, massatuotantoisella superautolla. Ehkä Bugatti Veyron menee ohi, mutta Chiron jää jo kakkoseksi. Mulle vaan tulee mieleen tässä, kun nykyään sähköautoista puhutaan paljon ja ja, ja hypetyskin jossain määrin ehkä johonkin Teslaan. Teslaan, tällä hetkellä tuntuu olevan, niin on sanottu, että se on se 300 kilometriä ja sitten täytyy ladata monta tuntia, niin miten sitten jos kesken ilmalennon niin loppuu, loppuu, akku, niin mitäs tehdään? No käytännössä tuo on lentomenaisuuksiltaan, kuten meidän testilentäjäkin on sanonut, niin kuin hyvillä Cessna, mikä on hyvin yleinen lentokoulutuskone. Se on turvallinen ja helppo lentää, ja periaatteessa kun päästään ohjelmasta irti, niin se liitää stabilisti. Eli täällä pystyy liitämään, jos polttoaine sähkö ja kun kapasiteetti loppuu. Tosin siihen ei pyritä, vaan kyllä laskuun pitää tulla niin, että on akussa vielä virtaa jäljellä. Ja lenteillä on hudinäytössä tietoa koko ajan siitä, että paljonko akkua jäljellä. Asenne on rock. Radio rock.